Avustaa sellaista. Pitkään suoraan päälle ja tuli, sitten tuli se jyrkä käännys. No problem. Tuolla. Kein Problem. Geht alles raus. Aus genug Platz, da können noch 5 Leute drauf. Nyt ei tunnu ihan niin kivalta. MC:n kuljettaja ja asuu siellä Itä-Saksan puolella DDR:ssä. Miten nämä sakset ovat sitä yhtä? Yes. No. Sex on pieces jäädä niin nimata. Tietyyden siivissä. Glaube, das Land ist immer wieder schön und ich freue mich auch, dass ich eine Einladung bekommen habe und bin immer gerne immer da. Noch auch etwas später. Ja, auch etwas später. Ich bin ja von meinem Teppich abgestiegen. Ich war ja noch wieder international. Es ist der einzige MZ und viele Fans sind dann immer begeistert, wenn so ein altes Motorrad noch fährt. Hän kertoo sitä, että hän aikoo jatkaa tulla ja hän on erittäin tyytyväinen olonsa täällä Imassa, tuntee itsensä tervetulleeksi. Ja hän kertoi myöskin sen, että jos jatkossa täällä ajetaan, niin melko varmasti hän tulee olemaan myöskin täällä mukana. Hänellä on paljon tällaisia muistoja kyllä sitten noista vanhoista MC-pyöristä, joka on tällä hetkellä hänellä tässä edessä allaan ja on taatusti originaalinen pyörä siinä suhteessa. Pidetään. Ja aplodit myöskin toinen noin vanhalle konkarille. Käsiaseen valmistaja, eli PSA lyhennettelee sellaisesta kuin Birmingham Small Arms.